talousmiehen tunnistaa, mustasta arvoautostaan, mustasta silkkipuvustaan, hiplaamastaan turvokännykästä. IT-miehen tunnistaa vaalean sinisestä kauluspaidastaan, farkuistaan ja pikkutakistaan, mukana kulkevasta tabletistaan. Toimihenkilömiehen tunnistaa pyöräilykypärästään, ajotrikoistaan, sykemittaristaan, retkipyörästään, selässä heiluvasta repustaan. Työmiehen tunnistaa ulkotaskuhaalareistaan, kypärästään, työkaluistaan ja hanskoistaan, korvilla killuvista kuulosuojistaan. Työttömän miehen tunnistaa kauhtuneesta pusakastaan, alaspainuneesta katseestaan, huulessa roikkuvasta sätkästään. Syrjäytyneen miehen tunnistaa likaisista kuteistaan, romusta kropastaan, oppimisvaikeuksistaan, lyhyeksi jäävästä kosteasta elämästään. Niin kauan kuin tässä maassa on tärkeintä, kuka voittaa lätkässä mestaruuden, mikään ei muutu.